Mun nimi on Ola. Asun pienessä kylässä ja tämä on mun ensimmäinen kesä meidän talossa järven lähellä. Tähän kesään on mahtunut vähän kaikenlaista. On ollut pitkiä päiviä puutarhassa ja monta pettymystä, kun peurat on taas käyneet syömässä mun kasveja. Що це таке? Яка зараза це зробила? Välillä on turhauttanut ihan kunnolla ja on tuntunut, että kaikki vaan karkaa käsistä. Якщо щось вдома, то скажи мені. Ja sitten on ollut loputtomasti yrityksiä suojata puutarhaa kaikelta, mitä saa tuo tullessaan. Mutta on tuntunut ihan avuttomalta, kun seuraava ukosmyrsky on taas noussut peltojen takaa. Tämä heinäkuu kyllä koetteli mun kärsivällisyyttä, mutta kaiken sen keskellä oli myös paljon kauniita ja hiljaisia iltoja, jolloin koko maailma tuntui pysähtyvän. Ja niitä pieniä ilon hetkiä, kun sai seurata kasvien kasvavan päivä päivältä ja löytää puutarhasta jotain uutta poimittavaa. Tänä heinäkuuna puutarha palkitsi korikaupalla marjoja. Päivät kului keittiössä uusia reseptejä kokeillen ja hillopurkkejen täytäen, jotta talvellakin voisi avata purkin ja saada siitä pienen palan kesää. Niin, tervetuloa mukaan tähän uuteen jaksoon, jossa jaan meidän kesää täällä pienessä nurkassa. There are so many bees. We do not trim our lawn regularly, as you can see. I love when it's a bit messy and wild. There are a lot of bees and other insects, and so the birds have something to eat, and it feels alive. Aina kun näen näin paljon mehiläisiä, alan miettiä ympärillä olevia peltoja. Me asutaan keskellä viljelymaisemaa. Suurin osa ympärillä olevasta maasta on viljelykäytössä, joten luonnonkukille ja hyönteisille ei aina jää kovin paljon tilaa. Sellaista nykyaikainen maatalous on. Mä en oo täällä arvostelemassa sitä. Me kaikki kuitenkin tarvitaan ruokaa. Mutta mä voin itse päättää, mitä mun omassa puutarhassa tapahtuu. Haluan tehdä tästä vähän monimuotoisemman paikan. Toistaiseksi mun pieni panos on antaa kukkien kukkia rauhassa. Ja on kiva ajatella, että siitä hyötyy mehiläiset. Juuri nyt on apiloiden aikaa. It's all covered with these white flowers. It's such a nice day today. Honestly, summer in Finland is just heaven. We have about 23 degrees today, so it's pretty warm for us here. I wish the summer was a little longer so we could have more days like this. But yeah, it's really nice today. And instead of going to the beach or doing some greeny makkarat, I'm going to do some work in the garden. But for me, it really is the best place to be in the world. And I'm really excited about the project I'm gonna do today. So yeah. So my project for today is to build support for the tomatoes. One of the variety I planted can grow up to 2 meters tall, so I need the support to be about the same height. My plan is to put these metal posts into the ground. Then I will attach these wooden posts here, and then I hope the thread will do the rest of the work. And maybe after that I can go to the beach. Sounds like a plan? What should I do? I've realized that I have an issue here. The only screws I have are this size and they are too small. Ei kyllä yhtään huvittanut ajaa taas kauppaan. Päätin yrittää tehdä tämä sillä, mitä kotoa löytyi.
taisi olla aika alkaa käyttää vähän enemmän mielikuvitusta ja tehdä asiat vähän keksiniämmin. I hope my scissors will forgive me. They didn't expect they have to do this kind of job. Varmasti tämänkin voisi tehdä monella tavalla ja varmasti paljon paremmin kuin minä. Mutta mä yritän ottaa tämän vähän rennommin. Mulla on tapana valmistautua jokaisen projektiin ihan kuin henki riippuisi siitä. Mutta tämänhän on mun ensimmäinen vuosi puutarhan kanssa. Totta kai virheitä tulee. Sen sijaan, että yrittäisin löytää täydellisen ratkaisun, haluan vain, että tämä toimii. Jos se tekee mitä siltä tarvitsen, niin se riittää. Ja jotenkin koko tekemisestä on tullut paljon mukavampaa. Vähemmän aikaa menee suunnittelun ja murehtimiseen ja enemmän itse tekemiseen. I think I might have been a little bit too optimistic about how tall these tomatoes can grow, because look at this. But now I'm thinking that maybe later I'll be able to turn this structure into some sort of a greenhouse, a lazy version of a greenhouse. Alright, let's finish it up. I'm surprised that there are almost no mosquitoes, and that's something new. Seuraavana aamuna, kun tein tavallisen kierroksen puutarhassa, huomasin, että yön aikana siellä oli käynyt vieraita katsomassa, mitä olin saanut aikaan ja mitä hyvää puutarhasta löytyi. Що це таке? Яка зараза це зробила? You can see hoof prints right here, and there is a damage. It used to be a sunflower. Now it's just a stick. Here is another former sunflower. They've also eaten some of my peas. Under one of my previous videos, many of you shared some useful advice on how to deal with deer and hares. And yeah, I think it's time to do something about it. Koska puutarhan ympärillä ei ollut kunnollista aitaa, oli vain ajan kysymys, milloin peurat löytäisivät tiensä tänne. Ja nyt kun ne tietää, että täältä löytyy syötävää, ne tulee varmasti takaisin. Ennemmin tai myöhemmin ne totta myös karkoteisin. Yleisin neuvo, jonka teiltä sain, oli rakentaa kunnollinen aita. Ja nyt mä ymmärrän miksi. Siitä olisi pitänyt aloittaa. Mutta tämä kevät oli jo valmiiksi täynnä projekteja ja kuluja, joten päätin jättää aidan myöhemmäksi. Peura ja mun muut suunnitelmat ei taida ihan hirveästi kiinnostaa. Ja viime aikojen perusteella taitaa se myöhemmin olla aika pian. Mutta palataanpa takaisin siihen tomaattitukeen, jonka aloitin eilen. Kuten aiemmin kerroin, toivoin, että saisin sen toimimaan pelkän narun avulla. Mutta se ei ollutkaan kovin hyvä idea. Niinpä suuntaisin taas autotallin katsomaan, löytyisikö sieltä jotain, mitä voisin käyttää. Lopulta vaihdoin sivulaudet tukevampiin ja lisäsin vielä 2 vaakalautaa, joihin tomaatit sidotaan. Tukikeppien sijaan tein ne vanhoista oksista ja sidoin jokaisen narun. Ja sen sitomisen ylhäältä käytin grip hitch-solmua, jonka avulla narun kireyttä on tosi helppo saada. Opin sen vasta vähän aika sitten, mutta siitä on jo tullut yksi mun käytetyimmistä solmuista puutarhassa. I see you. I know what you're up to. Alright, I think I actually need to go and scare it away.
is almost 2 at the night and I'm out here filming the moon. It's so bright though, and how could I not be? We got firewood delivered today, so we are all set for winter. And over here, Oleg is gonna change oil in our car. Are you wearing swimming glasses? Yes. Good luck. Jos ootte seuranneet meitä jo pidempään, tiedätte varmaan, että meidän auto on aiheuttanut viime aikoina ihan tarpeeksi päänvaivaa. Pelkästään tänä vuonna siihen on mennyt paljon rahaa, että se pysyisi ajokunnossa. Nyt kun meillä on oma autotalli, ollaan yritetty tehdä osa korjauksista itse, mutta jotenkin aina jokin menee pieleen. Yleensä ongelma on jompikumpi näistä. Joko puutit on niin ruosteessa, ettei niitä saa auki, tai varaosat on väärät, vaikka niiden pitäisi sopia juuri meidän autoon. This is the oil sensor, right? Mä vannon, että ilman näitä kahta auton korjaaminen olisi ihan lastenleikkiä. Patrz. Tällä kertaa kaikki lähti kuitenkin ihmen helposti irti. Ja näytti jo, että kaikki sujuisi ongelmitta. Kunnes huomattiin, että sekä öljyn suodatin että öljyn pinnan antturi olivat väärät. No, ainakin saatiin öljyt vaihdettua. You did it. Ja teraz думав, що нам стояло знизу краще чимось. Якщо щось думав, то скажи мені. What do you need? A new car? It is quite hot today. It's about 28 degrees, so I think it's the hottest day of the year. And as we are already done with the car, we're gonna go and take a swim in the lake. Sounds really nice. Kesäkuun lopussa saatiin nauttia muutamasta lämpimästä ja aurinkoisesta päivästä. Mutta sitten sääennuste muuttui. Heinäkuun alkuun luvattiin paljon kylmempää säätä ja öisin lämpötila laskisi alle 10 asteen. Valitettavasti se on monille mun kasveille vähän liian kylmää. Tiesin, että ne menettäis kokonaisen viikon kasvuaikaa. Ja näin lyhyessä kesässä viikon menetys tuntui aika isolta. Niinpä peitin kaiken herkimmät kasvit halaharsolla. Sen pitäisi pitää niiden alla lämpötila muutaman asteen korkeampana ja suojata niitä kylmältä tulelta. Heinäkuu alkoi rajulla ukosmyrskyllä ja sen jälkeen ukkoset vain jatkuivat.
Tuntui, että melkein joka päivä valtava ukkospilvi vyöryi peltojen yli ja toi mukanaan uuden rankkasateen. Tämä taisi olla yksi sateisimmista heinäkuista, jonka muistan. Toivon, että olisin voinut lähettää edes vähän siitä sateesta kotiin, missä mun vanhempien kylässä ei saatanut juuri lainkaan koko kuukauden aikana. I hope you are warm under there. I'm sorry guys, but you are in Finland. But I'm really trying my best to give you the best possible life I can. It's been raining all day today. It's actually my birthday today. Yep, I'm turning 29 this July. Happy birthday to me. But I was celebrating it yesterday because yesterday we had a really nice and sunny day. So we went to the beach and yeah, we had a really nice time. And since today it's raining and I'm at home, I want to make some jam. This apple tree is so full of apples and the branches are getting so heavy that they are bending and I don't want them to break, so I put some stakes under the branches and I hope that it will help to hold part of the weight. There was 3 beautiful sunflowers. I really do need a fence. I still have a row of sunflowers over there. I didn't even know they like sunflowers so much. Also, we actually have some news to share with you, but I think I will keep it for the next video. Look at this. I was just about to show you the rest of the garden when it suddenly started raining and it was really intense. There are still hailstones in the grass. I was a bit worried, so let's go and check if everything in the garden is alright. Oh, my poor puppies. Looks like they are alright. They've got a lot of holes in their leaves, but I think they will be fine. There are tiny little cucumbers here. I need to build support for the cucumbers as well. I can't wait for you to ripen. Even though my garden is very small and it doesn't produce a lot of vegetables yet, but it really brings me a lot of joy and yeah, just happiness. That might sound a little stupid, I know, but well. And we also have so much berries in the garden and we are already getting apples. I'm just so incredibly grateful for this garden we have. There is this cloud on the sky and it's so fluffy that I just want to eat it. I feel like summer here is very beautiful. The only thing I wish for is that it could be a little warmer. There is one more thing I wanted to tell you, or actually to show you, and
ask what you know about it. So I found this in our field. It feels metal and it has this symbol and the whole picture along with the text is engraved. Of course, I tried to Google it, and the closest match I found is that it looks like one of those old Finnish ski medals. I read that decades ago, ski competitions were held in many villages around Finland, and yeah, this thing looks like one of those old ski medals, but I'm not really sure. If someone of you knows something about it, please let me know. It's not like I expect that it's something valuable, but I'm just really curious about it. And yeah, if you know, let me know in the comments, please. I can see rainbow over the lake, and it looks like it's raining over there. I hope we will not get another hail. Yeah, that's enough rains for this week, please. Добренько, я зараз іду. Oleg is calling me for dinner, so I need to go, and I think I'll end this video here. Thank you all so much for watching, for being here, and for all your comments. And a huge thank you to all of you who supports me through donations. It really means the whole world to me. Thank you so much. Take care and have the most wonderful and beautiful and magical summer. Take care and I see you soon. Bye!